pois vittu sieltä. Ei jaksa jauhaa yksityiskohtia, kunhan vitusti muutakin meneillä. Katto vuotaa, perse auki. Norjassakin pitäisi olla. Mutta muuta menee ihan kivasti. Mä olen yhden miehen sun takia tappanut ja heittämällä menee toinen. Sano mulle, miksi sä näet, jos sä kerran rakastat sitä? Ei ihmistä saa tappaa. Ihan riippuu olosuhteista. Vain yksinäisyyden lahja voi pelastaa hylkäämisen kivulta. Keskustellaanko me vielä tästä? Kaikella rakkaudella. Et se voi olla noin mauton. Oi Seppo.